vielä retuperän VPK nyt taitaa lopetella, tai ainakin aavistelemme täältä viimein vaarallisen merimatkan päätteeksi. Saapuu Kukan päivän viestiä täällä tuovat Santeri Nuotio, kampusjaoston puheenjohtaja sekä Säde Palmu AY:n hallituksen kampusvastaava. Sekin olin tässä kannanotissa, pääsin siitä pois. Kalpeus kasvoillamme johtuu niin kuin kuoleman pelosta. Tämä kanootti on hyvin kiikkerä. Ja sieltä juosten tullaan. Viimeinen taival. Gonzo henkisesti täällä itsekin juoksen. Arvoisa ministeri Kimmo Tiilikainen, Laajalahden suurin ja kaunein niemimaa kehittyy ja kasvaa entisestään. Tekniikan kehto läpikäy valtaisaa muutosta, joka luo pohjan taiteiden, talouden ja tekniikan luovaan symbioosiin. Täällä tehdään Suomen tulevaisuus. Kreativitet är dock inte föda, och alla innovationer går inte att bo i. Den fattiga studeranden kommer bli ännu fattigare i framtiden, och att bo i huvudstadsregionen börjar att bli de rikas privilegium. Jo pitkään luomisen ovat mahdollistaneet Teekkarikylän opiskelija-asunnot. Koteja ei kuitenkaan riitä kaikille, ja kun yliopisto hyökyen rantautuu kokonaisuudessaan Otaniemeen, koetaan myös asuntojonojen aallonharja. When the need is greatest, help is near. The student union is planning to build 1,000 new homes to support students of limited means. To make these apartments more than just a dream, the support of the government is required. The people of Otaniemi would like to extend their heartfelt gratitude to you, Minister Tiilikainen, for saving the investment grants also for student housing. Työ ei lopu kuitenkaan tähän. Raidejokeri ja Länsimetro toimivat välittäjinä, kodit ja koulurakennukset mahdollistajina, tehdessämme työtä tulevaisuuden osaamisen puolesta. Kampusalueesta muokkautuu kohtaamisten, ideoiden ja muutoksen kehto, jonka kapaloista syntyy kestävä ympäristö tulevaisuuden menestykselle, mikäli kehityksen annetaan edetä lentävällä tahdillaan. Olkaa hyvä. Kiitoksia teille. Kiitoksia tästä runollisesta viestistä ja oikeastaan niistä kiitoksista, mitkä siihen sisältyi. Se on mukava, että on pystynyt tekemään sellaisia päätöksiä, jotka saa näin suurta iloa. Ja itse asiassa, miksi näin? On niin kuin jännittävää, että silloin kun tehtiin tämmöinen pieni säästöpäätös vuosi sitten noissa hallitusneuvotteluissa, että erityisryhmien investointiavustuksesta tingitään ja sitten rajataan osa porukasta pois, niin päätös tähän paheksuttiin. Sen jälkeen, kun otin järjen käteen ja korjasin tämän päätöksen, niin sitä muutosta paheksuttiin. Mutta lopputulos on hyvä, eli kun halutaan kerran lisätä rakentamista, niin niukoilla määrärahoilla kannattaa lisätä siellä, missä sillä pienellä investointiavustuksella saadaan mahdollisimman paljon käynnistyksiä aikaan, niin silloin puhutaan just opiskelija-asunnoista. Mutta täytyy sanoa, että eikä siinä vielä kaikki. Tuossa teidän tervehdyksessäkin oli lisää vetoomuksia ja totta kai nämä tänne Otaniemeen tulevat suunnitelmat uusista opiskelija-asuntoloista, niin niihin sitten ARA aikanaan toivon mukaan myönteisiä päätöksiä tekee tuosta investointiavustuksesta. Mutta rakentamisen kustannuksia ja näiden köyhien opiskelijoiden asemaa voidaan tietysti helpottaa myös sillä, että
kevennetään näitä rakentamisen määräyksiä, eli tehdään rakentamista edullisempaa. Silloin tullaan niihin juttuihin, että täytyykö kaupunkien vaatia autopaikkoja niin paljon opiskelija-asuntojen äärellä, pitääkö näitä väestösuojavaatimuksia olla niin paljon kuin tällä hetkellä. Ja myös sitten tuo esteettömyysvaatimukset, niitäkin tarkastellaan. Niin tärkeää kuin onkin se, että esteettömien asuntojen määrä lisääntyy ja niitä rakennetaan, mutta opiskelija- ja nuorisoasunnoissa, jos missä vaihtuvuus on suurta ja pystytään sillä valinnalla ohjaamaan ne osa esteettömistä, tai jos osakin asunnoista on esteettömiä, niin ohjaamaan valinnoilla niitä tarvitseville, niin silloin pystytään tässä kohtaa myös tulemaan kustannuksissa vastaan. Kaikki nämä jutut, mitä nyt mainitsin, on työn alla, ja toivottavasti ne on myös päätöksissä ennen kuin iskette täällä kuokan maahan. Ja oikein hyviä ja menestyksekkäitä rakennusprojekteja, mutta tietysti myös oikein mukavaa kevättä ja menestyksekkäitä opiskeluvuosia teille kaikille. Kiitoksia näistä kiitoksista. Kiitoksia.